Eli minun tehtävänäni kertoa teille innokas verkostosta lyhyesti, mikä tämä Helsingin yliopiston koordinoima verkosto on ja miten tämä linkittyy osaamisen jakamiseen. Ja minä kerron teille verkostosta, tai oikeastaan mä näytän teille, miltä näyttää meidän ohjelmointi- ja robotiikkaturnaus, mikä todella hyvin tiivistää sen, mistä innokkaasta on kyse. Innokas on yhdessä tekemistä, teknologiaan liittyvän osaamisen yhdessä kehittämistä, opettelemista, harjoittelemista. Ja se voi näyttäytyä vaikkapa tällaisena. Rakennetaan robotteja, ohjelmoidaan niitä ja taistellaan. Tai se voi näyttäytyä tämä meidän tekeminen, mitä me tehdään, niin sellaisena, että me yhdessä ideoidaan, innovoidaan, kehitetään. On se sitten leivänvoitelukone, osaamisen kehittämisen polku, tai tiimiopettamisen malli. Ja näitä kaikkia toimintoja, mitä me tehdään opettajien, oppilaiden, sidosryhmien kanssa, niin voidaan sitoa erilaisiin viitekehyksiin, kutenpa vaikka tässä kestävä kehitys, joka näkyy tämän keksinnön avulla, tai se voi olla sitten vaikka jonkinlainen yhteistyö tai jonkinlainen muu kehittämistoiminta. Ja viime aikoina, viime vuosina meillä on paljon tullut tämä pelillisyysteema, että miten sitä hyödynnetään koulutuksissa, miten tehdään pelejä. Ja meillä on paljon sidotaan tätä innostamista teknologiaa kohtaan niin muihin asioihin, kuten vaikka tanssiin ja teatteriin. Jos ajatellaan, minkälainen se innokas on sitten toiminnaltaan, minkälaista se näyttäytyy, niin meidän verkosto on laaja, kansainvälinenkin, ja meillä on paljon mukana kouluja, perusopetuksesta, päiväkoteja ja muita sidosryhmiä, kuten kirjastoja ja nuorisotoimia. Ja toimintaa pyöritetään sitten aluekoordinaattoreiden ja erilaisten hankkeiden avulla. Ja innokas tulee sanasta innovaatiokasvatus, ja kaikki mitä me tehdään, niin linkittyy tähän innovatiivisen koulun malliin. Eli me aika usein törmätään siihen, että kun henkilö tutustuu innokkaaseen, niin hän ajattelee, että okei, ohjelmointia, robotiikkaa, jotakin siihen linkittyvää. Ja kun hän menee sisälle syvemmälle tähän innokkaan toimintaan, niin hän huomaa, että vau, että onkin aika monipuolisesti tehdään, hyödynnetään teknologiaa opettajuuden tukena, johtajuuden tukena, verkostojen tukena. Ja kaikessa toiminnassa näkyy tämä tavoite, että tulevaisuustaitoja, 2000-luvun aktiivisia oppijoita niin kasvatetaan ja koulutetaan. Ja meidän osaamisen jakaminen niin näkyy esimerkiksi meidän innokkaan sivujen kautta, jossa meillä on laaja materiaalipankki, hyvin monenlaisia eri asioita, monenlaisia polkuja, videoita, monenlaisia eri malleja vaikkapa teknologian tuomiseen varhaiskasvatukseen. Ja meidän tekeminen näkyy paljon tapahtumissa. Koulutusten hankkeiden lisäksi me jaetaan sitä osaamista, tietoa meidän toiminnasta tapahtumissa, messupisteillä. Viime keväänä ja tänä keväänä järjestävässä etäturnaustapahtumassa. Aiemmin oli Ylen kanssa Robomestarit yhteistyö. Ja totta kai me tehdään paljon myös tutkimusta, kun ollaan yliopiston johtama verkosto. Ja meidän sivulta löytyy koonti siitä, minkälaista tutkimusta on viime aikoina tehty vaikka digitalisaatioon tai osaamisen jakamiseen tai ohjelmoinnilliseen ajatteluun liittyen. Ja tällä hetkellä meidän kehittämisen, osaamisen ja jakamisen painopisteet on vahvasti tässä innovatiivisen koulun kehittämisessä ja tämmöisen innovatiivisen opettajan taitojen kehittämisessä ja opettamisessa. Ja tulevaisuudessa toivotaan, että saadaan osaamista jaettua entistä enemmän tähän teknologian, modernien teknologioiden hyödyntämiseen, entistä enemmän päiväkoti- ja varhaiskasvatusyhteistyöhön, entistä enemmän tehdään muukkeja kaikille avoimeksi digikampukselle. Ja pyritään muun muassa kehittämään digitaalisia työtapoja ja analysointia ja arviointia. Ja toivotan teille kaikille innostumista, innovoimista siihen, mitä teette, ja tutustumista innokkaan materiaaleihin. Ja tulkaa moikkaamaan meitä tapahtumissa tai laittakaa viestiä. Mun nimi on siis Nadua, ja todella kiva, että sain tänään tulla mukaan jakamaan meidän osaamista ja kertomaan vähän Friidistä. Olen itse taustaltani varhaiskasvatuksen opettaja ja toimin Friidissä palvelun kehityksen piirissä, viestinnässä, markkinoinnissa sekä yhteisön managerina.
Pidemmittä puheitta, mennään suoraan asiaan, eli Friidiin. Mistä Friid tuli ja mistä se sai vähän alkuunsa? Tulee meidän kolmesta founderista ja perustajasta Marko Clementista, Touko Tahkokallista ja Heikki Rusamasta, kun he uskoivat, että koulutus on avain parempaan tulevaisuuteen ja että tehokkain tapa parantaa koulutusta on tukea opettajia. Näillä ajatuksilla sitten juostiin eteenpäin ja syntyi Friid. Mitä Friid konkreettisesti on? Se on tämmöinen digitaalinen palvelu ja ammatillinen yhteisö, joka yhdistää opettajia ja opetusalan toimia Suomessa ja kansainvälisesti. Friidissä opettajat voivat keskustella ja kehittää opetusta yhdessä sekä jakaa parhaat materiaalit ja ideat opetuksen tueksi. Meidän tavoitteena Friidissä on tuoda opettajat yhteen monin eri tavoin. Tässä te näette esimerkkinä muutamia opetusideoita, mitä opettajat ovat Friidissä itse jakaneet. Näitä opetusideoita opettajat voivat Friidissä helposti löytää eri suodattimien kautta tai tallentaa ne sitten omiin kansioihin, jolloin niitä voi hyödyntää sitten tarvittaessa. Me Friidissä halutaan myös tukea sitä, että opettajat voivat helposti jakaa osaamistaan eteenpäin, sillä meidän mielestä se saattaa olla juuri se puuttuva palanen sitten toisen opettajan työssä, ettei sitä rengasta tarvitse uudestaan sitten rakentaa ja yksin olla tässä ammatissa. Mitä Friidsit on nytten? Aamulla kun katsoin vähän datoja, niin huomasin, että mehän ollaan perustettu jo ja julkaistu tämä palvelu vuonna 2018 Edukassa itse asiassa. Ja meidän ensimmäinen yhteisö oli Suomen yhteisö. Tällä hetkellä meillä on 37 000 opettajaa Suomesta, ja sitten vielä marraskuussa 2021, kun avattiin Italian yhteisö, niin se on kasvanut näin nopeasti, ja meitä on nyt 50 000 opettajaa tuolla Italian yhteisössä. Huhtikuu on ollut meille antoisa kuukausi, ja päästiin juhlimaan täysiä lukuja. Nimittäin meillä on nyt Suomessa kansainvälisesti yli 100 000 opettajaa Friidissä. Mä ehdin varmaan muutaman minuutin vielä näyttämään ihan itse palvelua. Eli palvelun pääsee ihan tuolla osoitteella friid.com 3 e:llä. Ja kun te kirjaudutte sisään, se näyttää tältä. Täältä voi etsiä eri suodattimien kautta omalle opetukselleen sopivia sisältöjä. Ja voi myös eri hakutuloksen, eli jos jotain tiettyä opetusmateriaalia haluaa ihan tekstillä hakea, niin sen löytyy myös tästä. Voi esimerkiksi, tässä on vappu tulossa, mutta ehkä vähän myöhäistä siihen jöettiä. Otsikin hetki, tässä olikin joku. Näin, mennään uudestaan. Noin. Vappu, niin sieltä löytyy sitten ihan vappuhakusanalla vappuun liittyviä opetusideoita. Tai esimerkiksi äitienpäivä, joka on seuraava pyhäpäivä, niin siihen opetusideoita. Täältä voi sitten etsiä ja katsoa, mikä on itselleen sopiva. Niitä voi avata, jolloin löytyy sitten vielä opettajalta tekstiä, miten materiaan käyttöön, yleensä niissä on jotain liitteitä, niitä painamalla pääsee katsomaan tarkemmin, mitä siellä liitteissä on. Niitä pystyy tallentamaan tai printtaamaan omalta koneelta sitten. Näitä opetusideoita pystyy myöskin sitten tallentamaan omiin kansioihin, jolloin niitä löytää helpommin sitten, kun niitä tarvitsee. Tässä nämä 5 minuuttia menee niin nopeasti, niin en näytäkään enempää palvelusta, vaan mennä eteenpäin. Mulla oli muutama dia tuossa noin vielä palautteista, mutta mä en niitä nyt tässä ala lukemaan, vaan jos ymmärsin oikein, niin näitä dioja sitten jaetaan vielä OPH-sivuilla tapahtuman jälkeen, niin sieltä voi käydä kurkkaamassa, jos haluaa kuulla, mitä opettajat ovat kertoneet Friidistä. Friidistä löytyy myös appi, jonka voi lataa omaan puhelimeen molemmista sovelluskaupoista, eli App Storesta ja Google Playsta. Ja sinne tosiaan pääsee osoitteesta friid.com. Tulkaa ihmeessä Friidiin kokeilemaan, katsomaan mitä siellä on. Ja jos te haluatte lisää ideoita, niin ottakaa vaan rohkeasti yhteyttä. Tuossa on mun yhteystiedot. Kiitos tästä. Joo, hyvää iltapäivää kaikille. Jouni Paakkinen ja Turun kaupungista. Ja meidän rooli tässä Digikilta-verkostossa on olla yksi mukana sen jäsenistä. Ja kerron ihan semmoista jäsenen näkökulmaa, mistä on kyse. Digikilta on tällä hetkellä aika laaja verkosto jo. Meillä on 19 kuntaa ja lisäksi Tampereen yliopisto ja Suomen e-oppimiskeskus. Ja aina välillä sitten nivelvaiheessa
tulee uusia toimijoita, joskus joku saattaa poistuakin, mutta meillä on tulossa muun muassa Espoo ja Forssa ja Ikaalinen nyt seuraavassa aallossa mukaan. Tätä hanketoimintaa on rahoittama opetushallitus, eli tämä verkosto on lähtenyt pystyyn hankerahoituksen tuen, ja sillä on myös tätä toimintaa saatu hienosti tuettua ja pyöritettyä. Ja tätä toimintaa vetää Hämeenlinnan kaupunki, eli Hämeenlinna on tässä tämä primusmoottori. Tämä on siitä mukava verkosto, että tässä on toimijoita, kuten näette, niin eri puolilta Suomea, myös aika eri kokoisista kaupungeista ja kunnista. Saadaan aika laajaa näkemystä siitä, että millä tavalla opetusteknologiaa ja TVT-asioita kehitetään Suomessa. Meillä on myös Tampereen yliopistolla tässä tärkeä rooli tuomassa tutkimusnäkökulmaa, ja se toimii molempiin suuntiin. Toisaalta me tuotamme siihen tutkimusdataa, mutta saamme myös sitten tutkittua tietoa meidän toiminnan tueksi. Ja Suomen oppimiskeskus on tässä myös sitten hyvänä organisaatiotukena. Tämä verkosto on oikeasti vielä paljon laajempi johtuen siitä, että meidän tapahtumissa ja tilaisuuksissa ja muussa toiminnassa on mukana paljon muita kuntia. Ihan osallistumalla tilaisuuksiin tai sitten jakamassa omaa osaamistaan myös erilaisia yrityksiä ja muita organisaatioita on tässä laajasti mukana. Eli tämä ydin on jo suhteellisen laaja, mutta se ulkorinki tekee tästä vielä huomattavasti laajemmin. Tämä on nimenomaan tämmöinen opetuksen järjestäjien verkko, eli nämä henkilöt, jotka tässä Digikillassa, kun niistä kustakin kaupungista tai kunnasta on, niin on tämmöisiä sen oman kunnan tämmöisiä TVT-digikehittäjiä siellä opetuksen puolella. Tittelit vaihtelee, mutta kuitenkin kaikilla on se sama agenda, että he on sinne jollain tavalla avainasemassa siinä, että miten näitä asioita viedään siellä omassa kaupungissa eteenpäin. Ja meidän tehtävä nimenomaan tässä verkostossa on löytää niitä asioita, pohtia yhdessä, että miten kannattaa asioita järjestää ja kehittää, jotta se opettajien ja oppilaiden arki siellä kentällä olisi mahdollisimman sujuvaa ja helppoa. Ja oikeastaan kaksi tämmöistä ydinkohtaa tässä toimintamallissa on. Tuossa tutkimustietoon äsken viittasinkin ja kuinka siinä ollaan mukana, niin sitten on täysin tärkeä toimintatapa järjestää näitä tilaisuuksia, joissa tietoa jaetaan toisillemme ja myös sitten varsinaisen jäsenverkoston ulkopuolisille. Ja tämä verkostotyö tässä oikeastaan se kaiken pihvi. Se on se kaikista arvokkain asia tässä, että meillä on tällainen foorumi, tällainen mekanismi, jolla me tullaan yhteen säännöllisesti, keskustellaan asioista, jaetaan tietoa, nostetaan itse esille ne asiat, mitkä meidän mielestä on kulloinkin ajankohtaisia ja tärkeitä. Näistä toimintamuodoista voisi ehkä näkyvämmät, kaikki, joka suuntaan on nämä seminaarit ja webinaarit. Seminaarit on yleensä lähitilaisuuksia. Yhden päivän, joskus kahdenkin päivän, jossain digikilta kunnassa tyypillisesti. Ja vaikka ne on meidän näiden jäsenkuntien järjestämiä, niin nämä on tyypillisesti, siellä on paikkoja myös muille. Ja tuossa on pienessä laatikossa näette hiukan niitä teemoja, mitä viimeaikaisimmissa seminaareissa ollaan käsitelty. Eli valitaan aina joku tietty teema tiettyyn seminaariin ja sitten sen ympärille rakennetaan ohjelma. Ja tämä verkosto voimaa myös siinä, että verkostosta löytyy hyvin tätä osaamista, mitä voidaan jakaa näissä seminaareissa, ja jos ei löydy, niin löytyy myös valtavasti tuntemusta siitä, että mistä päin meidän verkoston ulkopuolelta löytyy oikeat ihmiset kertomaan näistä asioista. Webinaareja on myös sitten, ja ne on tietysti kaikki sitten myös helposti saavutettavissa, ja ne on sitten useimmiten avoimia myös kaikille muille. Jonkin verran pienempiä työpajoja on pidetty myös, missä joku tietynlainen nyrkki, kootaan digikiltatyypeistä ja mennään keskustelemaan esimerkiksi opetushallituksen tai MPAS-tiimin tai jonkun muun porukan kanssa siitä, että miten jotain asiaa voitaisiin kehittää noin niin kuin kentän näkökulmasta. Tämmöistäkin toimintamuotoa on ollut varsinkin tuossa aikaisemmissa hankkeen vaiheissa. Ja välillä kokoonnutaan yhteen miettimään, että mitä seuraavaksi pitäisi tehdä. Meillä on web-sivusto digikilta.fi. Jossa on tämmöinen tietopankki, jossa kannattaa käydä tsekkailemassa. Siellä on paljon asiaa siitä, että mitä kaikenlaista kehittämistä on tehty ja mitä tavallaan verkosto on tietoa löytänyt verkostosta ja verkoston ulkopuolelta. Siellä on myös jonkin verran webinaaritallenteita. Kannattaa niitä käydä kurkkimassa myös. Ja sitten tuolla Digikilta-sivuilla on myös tämmöinen ajankohtaista osio, jossa on sitten meidän tekemiä blogikirjoituksia ja sitten myös tietoa näistä tutkimuksista, joissa Digikilta on oltava mukana tai sitten muuten vaan koettu, että ne on ajankohtaisia meidän aiheisiin liittyen. Ja sen pidemmittä puheitta
digikilta.fi-sivustolle kannattaa käydä. Helpoin tapa päästä digikiltaan kylkeen kiinni on seurata näitä meidän tapahtumia. Ne löytyy tuolta sivulta, niin ihan tervetuloa mukaan. Siellä tapaatte meitä ja pääsette toimintaan helposti käsiksi. Ja jos oikein kovasti kiinnostaa lähteä mukaan, niin tuolla on tuonne liity kiltaan nappi, mistä voi ilmoittautua joko tämmöiseksi kumppaniorganisaatioksi kevyemmillä, jolloin pääsee heti kaikista tiedotuksista osalliseksi tai täysjäseneksi, joka tarkoittaa, että voi ilmoittaa, että olisin ehkä kiinnostunut tulemaan sitten seuraavassa mahdollisessa nivelvaiheessa ihan täysjäseneksikin. Ei tässä muuta. Digikilta.fi kertoo tarkemmin lisää. Joo, kiitoksia tästä, että saatiin tulla kertomaan meidän uudesta alustasta, eli Christian Alopeus etuun Ilona IT:stä, mutta mun aihe tänään on Emil-alusta, jota me ollaan kehitetty viimeiset 4 vuotta Ilonassa, vähän oman toimen ohessa. Ja tietenkin nyt ollaan sitten tämän pitkän kehitysvaiheen jälkeen ollaan jo versiossa 2.0, joka tuntuu ehkä vähän erikoiselta, koska sitä 1.0kaan ei ole julkistettu. Mutta tämä johtuu siitä, että me tässä niin kuin viimeisen 4 kuukauden aikana sitten oikeasti tulee taas niin tipping pointteja tämmöisen tuotekehityskaaren aikana, ja meillä tuli tämmöinen tipping point, missä me oivallittiin tiettyjä asioita, mihin mä palaan ihan kohta niin kuin seuraavassa kalvossa. Isona otsikkona voisi pitää kollaboraatiota, siitä me puhutaan, ja sitten me luvataan tietenkin tässä myöskin paljon niin kuin jäsennetään kollaboraatiota uudestaan ihan kokonaan. Ja mitä se tarkoittaa käytännössä, niin se on sitä, että niin kuin ihmiset löytää niin kuin sisältöjä, ja sisällöt löytää ihmisiä, ja ihmiset löytää sisältöjä, eli yhteisöllisyyttä. Käytetään myöskin sanaa pölyttämistä tässä niin kuin terminä tälle. Ja mikä oli tämä iso oivallus, mikä meillä tuli, oli se, että me ollaan oltu tässä, niin kuin, tässä maailmassa aika pitkään nimenomaan opetussektorilla ja myöskin yrityspuolella aikoinaan, ja todettiin, että niin kuin valtavasti on sisältöjä, on niin kuin erityyppisiä, joko niin kuin hankkeen tuottamia sisältöjä tai sitten oppimisympäristöjä tai vastaavia. Ja yhteistä näille kaikille on se, että nämä on omia saarekkeitaan. Eli organisaatiolla on oma Moodle, vaikka siinä Moodlessa pyörii sitten ne omat jutut. Tai sitten hankkeella on oma Moodle tai sitten oma sivustonsa, ja sitten siellä pyöritetään niitä asioita, mitä hankkeessa kulloinkin käsitellään. Ja ne on niin kuin hyvin irtaillaan toisistaan, eli muodostaa taas niin kuin digitaalisia saarekkeita. Ja tätä me mietittiin, että voidaanko me tehdä tälle jotain, voidaanko tätä niin kuin rakennetta jollain tavalla uudistaa, niin tämä niin kuin innovaatio kaikessa yksinkertaisuudessa oli se, että mitäs jos me yhdistettäisiin kaikki nämä saarekkeet yhdelle samalle alustalle. Tämä ei tarkoita nyt sitä, että me ollaan rakennettu portaalia, minne tuodaan sitten eri oppimisympäristöjä ja niitä niin kuin materiaaleja, mitä on tuotettu eri ympäristössä, vaan tarkoittaa sitä, että ollaan luotu ympäristö, jossa sitten voi olla rinnakkaisia digitaalisia saarekkeita vaikka, mutta ne toimii niin kuin siinä samassa ja samalla alustalla, ja voi käyttäjä voi siirtyä näiden saarekkeiden välillä. Eli sen sijasta, että olisi kaikki erikseen toisistaan omissa, niin kuin, omissa ympyröissään, niin tuotiin sitten kaikki samalle alustalle. Ja tämä alusta on rakennettu mobiiliin, ja lähtökohta niin kuin sille on se, että niin kuin mobiili on jokaisen taskussa, eli helposti löydettävissä, saatavissa sisältöjä, kun tuotetaan mobiiliin. Ja alustassa me ollaan käytetty tuotekehityksessä hyvin pitkälle tästä niin kuin sosiaalisen median niin kuin lainalaisuuksia, eli mietitty sitä, että millä tavalla ihmiset käyttää sosiaalista mediaa. Ja tavoitteena tässä on nimenomaan se, että me näin päästään niin kuin poistamaan kaikkia kynnyksiä, niin kuin käytön kynnyksiä, että niin kuin helppo tulla meidän palveluun ja käyttää eri sisältöjä meidän palvelussa. On tällä hetkellä mobiilissa, Androidissa, iOS:ssa ja puhelimissa, tableteissa, ja tulee kohta myöskin Chromeen ja varmaan syksyllä selain versio. Ei ole oikeastaan aikaa demoon, niin me tehtiin tällainen lyhyt video, missä näytetään, miltä tämä alusta näyttää, ja sitten mä vähän kerron tässä matkan varrella, mitä tässä tapahtuu. Mutta tämä video, mikä tässä pyörii nyt vasemmalla, on autenttinen
autenttinen ympäristö, eli tämä ei ole niin kuin demo, vaan se on nimenomaan Emiliä tänä päivänä otettu ihan niin kuin Emilistä, toimimasta Emilistä ja sitten tehty siitä nauhoite. Eli mikä nyt tässä nähdään päällimmäisenä on sitten erilaisia ryhmiä, eli nämä ympäristöt kulkee niin kuin otsikolla ryhmä. Siirryn tästä nyt takaisin tähän itse kotinäkymään, eli perusnäkymään, johon jokainen käyttäjä tulee, kun kirjautuu Emiliin, ja lähdin selaamaan sitten näitä eri ryhmiä. Näitä ryhmät voi olla itse asiassa niin kuin mitä tahansa. Voi olla niin kuin oppimiseen liittyvää, voi olla harrastukseen liittyvää ja voi olla työhön liittyvää. Eli taas ajatuksena se, että voidaan niin kuin yhdistää vapaa-aika ja tämmöinen niin kuin vakavampi tekeminen samaan ympäristöön. Avasin tuosta uudet lukutaidot ryhmän, joka on meillä alkava kurssikokonaisuus tuossa syksyllä, johon voi ilmoittautua nyt toukokuusta alkaen. Ja avasin sieltä kokoelmista kansion pedagogiset ideat, joka pitää sisällään sitten niin kuin itse näitä meidän sisältöjä. Avasin sieltä ideasisällön. Minuutti aikaa, Kristian. Ja joo, riittää mulle. Ja ideasisältöä selaan tässä. Ideasisältö on meidän pedagoginen sisältö, joka liittyy sitten, joka voi liittää niin kuin OPSiin tai sitten myöskin VASUun tai vastaavaan niin kuin taustaan, jotta saa sitten niin kuin varmistettua se, että niin kuin sisältö on relevanttia. Sisällöt on täällä meillä kaikki standardoitu ja noudattaa niin kuin samoja periaatteita. Eli jos on tutustunut yhteen sisältöön, niin sitä on helppo tutustua myöskin muihin, eli pysyy tässä kyydissä aina, eli helppo käyttää. Ja on taskussa aina mukana. Me kerrotaan mieluummin tästä lisää, eli voi olla yhteydessä joko minuun tai sitten Maisaan. Ja demo on varmaan seuraava, joka kannattaa järjestää, niin tervetuloa ottamaan yhteyttä, niin katsotaan tarkemmin, mitä Emil pitää sisällään. Kiitoksia. Erinomaisen hyvää iltapäivää kaikille. Mä olen tosiaan Sorella Karme ja työskentelen projektisuunnittelijana Helsingin yliopiston kasvatustieteellisessä tiedekunnassa ja koordinoin osana työtehtäviäni valtakunnallista digierkoverkostoa, jonka toiminnasta kerron teille nyt hiukan lisää. Eli valtakunnallinen digierkoverkosto on Helsingin, Itä-Suomen ja Turun yliopistojen yhteishanke ja yhteenliittymä, jonka toiminta pohjautuu kyseisten yliopistojen oppiminen ja opettaminen digitaalisissa ympäristöissä erikoistumiskoulutuksiin ja näissä toimivien asiantuntijaopettajien verkostoitumiseen. Ja tosiaan tämä oppiminen ja opettaminen digitaalisissa ympäristöissä erikoistumiskoulutuksia, niin niitä on tarjottu vuodesta 2016 alkaen näissä kolmessa yliopistossa. Ja tämä erikoistumiskoulutus on pitkäkestoinen, 60 opintopisteen laajuinen täydennyskoulutus jo työelämässä toimiville opettajille ja opettajille niin kuin digitaaliseen oppimiseen ja opettamiseen liittyen. No, koska näiden erikoistumiskoulutusten järjestäminen pohjautuu ja mallintaa verkostomaista työskentelytapaa, ja me myös halutaan näissä erikoistumiskoulutuksissa korostaa verkostoitumista kehittämistyön välineenä, niin meillä heräsi ajatus siitä, että olisi tärkeää tukea opiskelijoiden verkostoitumista yli yliopisto- ja vuosikurssirajojen. Ja näin ollen sitten päätettiin perustaa valtakunnallinen digierkoverkosto, jonka toiminta käynnistettiin sitten opetus- ja kulttuuriministeriön kärkihankerahoituksella vuonna 2018. Ja tavoitteena on tosiaan ollut kehittää valtakunnallinen opetusalan digitaalisen oppimisen ja osaamisen kehittämisen osaajaverkosto. Ja tähän verkostoon kuuluu tosiaan sitten kaikki näissä erikoistumiskoulutuksissa parhaillaan opiskelevat opiskelijat ja koulutuksista jo valmistuneet alumnit ympäri Suomen. Ja tämä toiminta on sitten sieltä vuodesta 2018 lähtien kasvanut vaiheittain valtakunnalliseksi opettajien ja opettajan kouluttajien verkostoksi. Ja tällä hetkellä verkostoon kuuluukin sitten jo lähes 200 asiantuntijaopettajaa kaikilta koulutusasteilta. Ja nämä opettajat kehittää sitten kouluissaan, kunnissaan, oppilaitoksissaan ja yritysyhteistyössä digipedagogisia käytäntöjä ja rakentaa sitten osaltaan digitaalisen oppimisen ja osaamisen tulevaisuutta.
No, tosiaan tämän verkoston tavoitteena on sekä niin kuin erikoistumiskoulutuksen aikana, kun sen päätyttyäkin, niin tukea opettajia digitalisoituvan yhteiskunnan muutoksissa, innostaa heitä digipedagogisen asiantuntijuuden yhteiskehittämisessä ja mahdollistaa se osaamisen jakaminen ja kerryttäminen, niiden parhaiden käytäntöjen levittäminen ja kehittämisideoiden sparrailu ja hankkeistaminen. Ja osaltaan tietysti sitten tämä verkosto vahvistaa myös tämän erikoistumiskoulutuksen ja sen tuottaman uuden asiantuntijuuden tunnettavuutta ja varmistaa, että koulutuksen aikana syntyneet verkostot säilyy ja kehittyy. No sitten vielä hiukan meidän toimintamuodoista. Eli me viestitään verkoston jäsenille säännöllisesti lähetettävistä uutiskirjeistä. Ja sitten meillä on julkiset verkkosivut ja siellä kerrotaan verkostosta, tiedotetaan ajankohtaisista asioista, minkä lisäksi siellä on sitten paljon avointa sisältöä, jota tuotetaan yhdessä verkoston jäsenten kanssa, kuten blogitekstejä sekä tällainen podcast-sarja. Ja tärkeimpänä toimintamuotona me järjestetään verkoston jäsenten kohtaamisen mahdollistavia ja alan uusinta tutkimus- ja kehittämistietoa esitteleviä lähi- ja etätapaamisia. Ja sen lisäksi, että me pyritään levittämään uutta tutkimustietoa, niin me myös tuotetaan sitä tästä verkostossa. Eli näin kolmen yliopiston yhteistyönä niin me myös tutkitaan digipedagogiikkaa tästä erikoistumiskoulutukseen osallistuneiden opettajien tuottaman aineiston pohjalta ja pyritään tuottamaan uutta tutkimustietoa, joka tukee sitten digipedagogiikan kehittymistä tulevaisuudessa sekä paikallisesti että valtakunnallisesti. No, toki ollaan sitten näkyvillä myös sosiaalisessa mediassa, eli toimitaan Facebookissa, LinkedInissä ja Twitterissä, ja halutaan myös kannustaa meidän jäseniä tällaiseen ammatilliseen viestintään näissä kyseisissä kanavissa. Ja verkoston toiminta on kehitetty yhteistyössä verkoston jäsenten kanssa ihan sieltä toiminnan alusta lähtien. Ja nyt viime syksystä lähtien niin ollaan integroitu tätä valtakunnallista verkostoulottuvuutta osaksi kunkin yliopiston erikoistumiskoulutuksia. Eli ehkä tämä on aikaisemmin ollut enemmän niin kuin vapaaehtoisuuteen perustuvaa alumnitoimintaa, mutta nyt tämä verkostotoiminta linkittyy yhä vahvemmin osaksi näitä koulutusten ohjelmia ja oppimistehtäviä, ja tällä tavoin sitten DigiErko-opiskelijat pääsee ohjatusti mukaan verkoston toimintaan heti sieltä koulutuksen alusta alkaen. Minuutti aikaa, Sorella. Kiitos. Ja vaikka se koulutus päättyy, niin verkosto säilyy. Ja yhdessä DigiErko-opiskelijat ja alumnit muodostaa tällaisen vahvan asiantuntijaverkoston, jonka osaamispääoma sitten kasvaa ja kehittyy itseohjautuvasti ja ylirajaisesti. Ja tämä verkoston toiminnan kautta tuotettava asiantuntijatieto palvelee näin ollen myös laajempaa digipedagogisesta kehittämisestä kiinnostunutta yleisöä. Ja näin ollen sitten toivonkin, että tutustutte tarkemmin meidän toimintaan, eli meidän tarjoamiin näihin erikoistumiskoulutuksiin ja sitten verkoston tuottamaan kaikille avoimeen sisältöön, kuten juuri näihin ajankohtaisiin blogikirjoituksiin, podcast-sarjaan ja tulevaisuudessa toivottavasti myös tutkimukseen. Ja tosiaan kaikki tieto sekä avoin sisältö löytyy meidän nettisivuilta, eli www.digierko.fi. Kiitos.